hyvä. Oi! Vastaan lyöny. Hyvä, kädet ylhäällä. Liiku, liiku. Paikalla vaan. Rauhallisesti vaan. Tarkkana vaan. Kädet ylhäällä. Suorilla lyönnellä. On vähän alhaalla. Pidä polvi, jos tulee sinne alemmin. No, hyvä. Pää on vähän alhaalla. Rauhas vaan. Musta hengitellä. Vastaan takakäesi. Noin, hyvä. Musta suojaa. Noin. Tarkkana vaan. Oi, hyvä. Kädet ylhäällä, se hakee sitä pääpottuun sieltä. Ihan rauhassa kova. Vai sitten, jos lyötee kautta ja palas vastuun. Oi. Oi, sisään vaan. Vai vaan sisään. Vai sisään just. Oi. Osuma vaan, osuma vaan. Oi, hyvä, vastaa sinne. Rauhassa vaan, hengittele. Heti sieltä, heti, hai hai!
Hyvä vastaan! Hyvä! Kädet ylhäällä! Kiinni! Kintsi! Kädet ylhäällä, ei lasketa käsiä. Lisää vaan. Iholle, iholle. Se on hyvä alasvienti, pitäisi saada alasvientiä lisää. Suoraan, hyvä. Tänne, hyvä. Oi, vielä. Selkää vaan. Sun nojulle. Kauas vaan. Ei tuu. Ei tuu. Kierrä vaan. Hyvä, pura. Kierrä käsi pois ja kierrä. Ei tuu. Hyvä. Kierrä vaan. Ei tuu. Hyvä. Vedä käsi pois ja päälle. Muutama sekunti. Voi. Nyt päälle äkkiä. Töitä. Maltti. Voi, käännä. Hyvä. Jalka on ympäri. Hyvä.